Tietää myöskin sen, ne päivät, kun asiat eivät mene ihan putkeen. Silloin tekisi mieli huutaa ja raivota, mutta eihän aikuisten niin sovi tehdä. Aume-meditaatio tarjoaa tilaisuuden, missä tunteet saavat näkyä ja kuulua. Paitsi että on olemassa paikka, missä myös aikuiset saavat tuntea näkyvästi. Aum on tapa ilmaista tunteita, eli vihaa, rakkautta, iloa, surua, anteeksiantoa. Nykyään meillä ei ole tilaa eikä meillä ole oikein lupaakaan ilmaista tunteita, vaan me eletään semmoisessa tosi tiukassa, pienessä boksissa. Et me yritetään täyttää muiden ihmisten odotuksia, eikä me uskalleta olla sitä, mitä me oikeasti ollaan. Hyvä. Riko sun kasvojen maski. Ja etsi sun ensimmäinen pari. Ja kun sä oot valmis, älä huuta. Aum on ryhmämeditaatiota. Siinä ajatuksena on, että tunteita ei voida ilmaista vain ajattelemalla tai puhumalla niin kuin me yleensä yritämme. Fiilikset pitää elää kehon kautta. Tarkoituksena on oppia ymmärtämään, tunnistamaan ja ilmaisemaan omia tunteita. Taustalla Aumissa on ajatus siitä, että jos tunteitaan ei ilmaise, ne jäävät kehoon muhimaan, mikä saattaa aiheuttaa ahdistusta ja masennusta. Tai sitten tunteiden purkauksen kohteeksi joutuvat aina samat henkilöt, jotka useimmiten ovat ne itselle kaikkein tärkeimmät, puoliso, lapset tai ystävät. Hyvä. Ja seuraavaksi seiso edelleen sun parin kanssa. Laittakaa kädet toistenne olkapäille. Katsokaa toisianne silmiin ja sanokaa anteeksi, jos mä satutin sua. Polvet pehmeänä ja selkä. Aumissa halataan paljon, koska toisen ihmisen kosketus, läheisyys ja lämpö sulattavat suojamuuria, jonka olemme rakentaneet itsemme ympärille. Aumissa saakin yhden illan aikana yli 50 halausta. Ja seuraavaksi nosta kädet ilmaan, sormet nyrkkiin ja ala juosta paikoilla, nosta polvia korkealle ilmaan. Ja 3 tuntia kestävän aumin aikana heitetään kehossa muhivaa pahaa oloa ulos. Näin tilaa avautuu rentoudelle, rakkaudelle ja kaikelle sille hyvälle, mitä elämässä on. Mitä Aum sulle antaa? Se antaa itsetuntemusta ja itseluottamusta, tavallaan rohkeutta, kun on oppinut, että itsestä löytyy tosi monia puolia. Tunteita on tosi paljon enemmän kuin olin tiennyt ennen Aumia omistavani ja hirveän syviä tunteita. Ja sitten kun niiden kanssa oppii olemaan, eikä niitä enää jännitä eikä pelkää, niin tulee paljon luontevammaksi ja rennommaksi ja avoimemmaksi ihan ihmisenä. Viittiitkö tulla keittää kahvia, se on taas loppu? Sä sanoit, että tuolla on vähän sama meininki kuin teatterikorkeakoulussa tuolla. Joo, siis aivan muistuttaa paljon noita ensimmäisen vuosikurssin tunteja. Siellä on vähän ehkä karrikoiden, mutta kuitenkin siellä on tosi paljon samanlaista meininkiä. Kyllähän tuosta niin kuin taisit sanoa tässä, että näkyy tommonen turkkamainen meininki. Niin Miten niitä tunteita sitten treenataan siellä karjumalla ja liikkumalla? Niin, no menemällä sinne niin kuin sisään niihin erilaisilla tavoilla tietenkin, kaikilla mahdollisilla, mutta yksi tapa on tietenkin se, että tehdään se ensin fyysisesti ja sitten se alkaa tuottaa myös sitä tunnetta. Toinen tietenkin on sitten, että muistellaan ja näin, että nämä Stanislavskin metodit, mutta